Everybody, ladies and playboys, boys and girls, is Santa. Santa is here. Is Sunday morning is 4 candle days, eli 4 candle days, eli yeah. Tonight in the Christmas day. Yeah. Santa is happy. Eli hyvää huomenta kaikille. Se olisi 22. joulukuuta ja kaksoita jouluun. Ja nyt on 4. adventti sunnuntai. Advent Sunday. 2.2. Ja pukilla on kiire. Puki on iloinen, mutta pukki kuuli tuossa justiin, että ei etelän, ei tietyt ihmiset saa valkeita joulua, kun ei niille tule lunta. Tää. Mutta tossa on nyt 2.2. luukku ja lähdetään säkkiin sitä availeen. Kuka se sieltä kurkistaa? Tollanen joku pikkunen. Tollanen sieltä tuli. Joo, pukilla on nyt tosi kiireitä kaksoita. Kaksoita joulua ja näin se vaan menee. Menee kun että kaksi yötä vaan jouluun ja oletko ollut kiltti? Tuokohan pukki sulle lahjoja vai risuja? Joo ja se olisi kaksi yötä jouluun enää. Kaksi yötä. Sit se on ohi. Tai joulu alkaa, joulun vietto alkaa nytkin jo, mutta kaksi yötä on siihen jouluun. Siihen on kaksi yötä. Joo, pukin on nyt mentävä kattoista poroja, varjestettava reki, lähtökuntoon ja otettava tyypit sillä, että se toimii ja porot on terveitä ja Petteri punakoinokin on terve. Että se johdattaa pukkia taas sitten lahjan jakoon ihmisille vaan. Nyt on kiire, muori jo vinkkaili tossa, että nyt tule pukki, tule jo. Kiire on. Puuros jäähtyy ja kahvi jäähtyy. Nyt pitää mennä kahville ja puurolle. Ja me nähdään taas huomenna sitten toisteksi viimeistä kertaa. Nähdään huomenna ja ei muuta kun se on nyt äkkiä mentävä. Kiirettä on. Siity. Huomiseen. Pukki on iloinen. Huomiseen. Eli siity. Moro.